Älä luovuta. Sä saat vielä lähellä, auki. se on niin lähellä. Sä saat sun jalat vielä irralleen. Se on väärä teippi, mitä nää kiskot. Sori, sun toinen kenkä ei lähde sitä irti, kun sun kengän nahat on siellä alla. Ei vitukään ne maha liian kipiä. Se on kestävää teippiä. Sattuun on karvat kiinni. Se on värtsilän teippiä. Silloin voi teipata saatana taloja yhteen. Mä oon selästä kiinni. Se täytyy jollain veitteläkö aukastu toi. Mitä hekemällä saa? Älä. Mulla hurjaa. Anna Make hoitaa se itse. Toikin näyttää aika hirveästi. Saa ottaa. Oiko nää meidän vai jokin Ei ne lähes saatana puremaan vai? Ei ne lähde kettu kiinni. Tässä on sulle veitsi. Ei. Vittu. Vittu. Otat huomenna kotona pois ne. Toi näytti hyvältä jo. Tuolla on joku, hei. Hei, täällä on oikeesti joku, hei. Siinä onkin. Hei. No hei. Henkka nukkuu siellä.